Aha, terve puo. Tuossa on tuota monelta taholta, tai tuolla masiinissipalstolla yllä muilla, niin on tuota ollut juttua, jotta tässä vietissä tuo vaihelaatikko on tavallaan kahdessa osassa, eli perä ja sitten vaihteisto. Ja sen takia, jos perästä lissee öljyä, niin se ei vaihteiston asti ei mene, vaan se pitää tuolta alta, niin tuosta propuista lisätä. Mä arvelin nyt minä illan iloksi vilikas, että onko siellä öljyä. No ne proput on tuossa näkyy vaihelaatikon kyleessä tuolla alla. Niin ennekin nyt enemmälti ajelen, niin minä vilikasen, onko siellä öljyä. Tuolla perässä ei ainakaan hyvin paljon ollut, kun minä tuota lisäsin pyhänä siihen. Niin tuota, pitää nyt katsoa tuo vaihteistopuoli vielä, jotta onko siinä äkkiä tuosta katsottu, jotta onko siinä. Onko siinä sitä öljyä vai eikö siinä ole? Ei sanomatonta tuhoa tule tässä tehty ajellessa. Edellisen omistajan sairastuttua, niin tämä viijatti on jäänyt vähän niin kuin retuperälle tielle. Niin tiedä, että onko tässä sitten tuota öljyä tällä. Öljyä miten paljon. Mutta nythän se selviää, katsotaan, onko siellä öljyä. Se on kuin mistä merkele. Se on tiellä, on nuo tulupassa, on noissa kyllä. Se on tästä, se näistä täytetäänkin sitten tämä vaihteiston osuus. Niin tuota, niin se jatkuu vielä tuonne ja. Eli periaatteessa sieltä tullaan tuota öljyä nyt. Niin tätä öljyn kohokkoa. Tuo piti käydä siihen. Lähtikö auki? Lähti. Eli vittu. Katsotaanpas nyt. Onko siellä öljyä? Pitäis periaatteessa. Hammasrattata näkyy siellä. Öljyn pinta on ihan tuossa. On siinä kyllä öljyä. Joo, se on ihan tuossa tuossa reijän iärellä on öljy. Kyllä tänne, kun tänne ei täällä ei olisi öljyä, niin täällä ei olisi öljyä sitten yhtä. On siellä kyllä. Hammasrattat, no on niissä vähäsen pientä niin kuin kulumaa tuota. Siinä näkyy tuo. No kyllähän sitten onhan täällä nyt kierrettykin monta tuhatta tuntia. Tosiaankin öljyn pinta on ihan tuossa. Joo, se on melkein niin kuin tuossa. Joo, ei hätiä miten öljyä on kyllä. Öljy on ihan tuossa, tuntuu sormella, niin joo, se on ihan tuossa, on tuota kirkasta öljyä. Ainakin tuosta, tämä kahto, tässä on vielä tuo, tiellä tuo, niin tuota kahto sekki. Voisi tulla kurkistaa tänne sisälle, siellä on ratta. Taita ja jotka öljyn pinta näkyy. On öljyä ainakin, joo. Huhhuh. Jännitti jo vähän, jotta kyllä kuitenkin ajeltu, niin vähäsin tosi, että sillä ei ole yhtä, kun sinne ei nimittäin, jos tänne ei erikseen lisse öljyä, niin sinne ei mene mistä, tuolta vaikka perästä täytät miten, niin se ei mene tänne. Niin periaatteessa tämä jäisi niin kuin kuivaksi tämä vaihteiston osuus. Tarkoittaa sitä, että tänne on huolehittu silloin, kun tähän on öljyt vaihettu, niin tähän on huolehittu, jotta siinä on öljyä. Ja no rattaatkin tuolla niin näkyy, että on öljyset. Tää kahto tämäkin vielä. Se on tämäkin on vielä tuota samalla tavalla, samanlainen. Tässä tuo nippa pitää kaataa tuo
reikä tuossa, niin pitää katsoa se vielä tuossa kuljaillessa, mutta öljy vaan on. Ainakin tuossa vaihteistossa niin on öljy. Tuossa on just se vaihteisto tuossa piällä. Siellä on öljyä. Katsotaanpas tieltä vielä tämä. Tämä sitten. Vähän sen näköinen. Onko se vaihteisto vielä, jos se perä on tuossa. Se vaihteisto on sitten vielä tässä. Pitikö tässä kolmesta kohti lisätä öljyä? Ainakin tuossa nyt on öljy. Pannaanpas tuo kiinni ja aukastaan tämä, jos se auki. Noin, vähän sen kiinni. Tosiaankin minä tulen vaihtamaan tähän öljyt kyllä, kun tuossa varmaan tulevana viikonloppuna. Niin katsotaan, mitenkä nuo hommat mennään. Niin. No, tässä on, tämä se on sitten vaihteiston tuo. Auke sekki. Nyt on jännittävä hetki, onko siellä öljy? Tämä on just vaihteiston. Ainakin se on niin kuin koste on tuo vaihteiston. No siellä kyllä ei. On nää jotta on siellä. Tuohon pitää kyllä lisätä. Mitenkäs sinne lisät? Vaihteistossa kyllä ei oo paljon. Tämä se just on. On se niinku koste on tuo. On siellä öljy vaan ollut, mutta ei sillä nyt juuri oo. Siihen pitää heti lisätä. Tää joku keino keksiä, jolla kuottaa sinne öljyä. Joo. Periaatteessa se 10-30-kin käypi tuohon. Siihen pitää ehdottomasti lisätä öljy. Keksiä, jotta mitenkin. Tämä systeemi rakensin tuohon, kun portin vaihdoin etuperäöljy ja siinä on hankalassa paikassa. Minä nyt tällä saan tähän viijattiinkin ne samalla tavalla se öljyn tuonne vaihteistoon menee. Tuo pitäisi jollain kiilata rautakangilla siihen, jotta sen saisi mennään tästä hitaastihan se männää, mutta kuitenkin, että se männää öljyä. Siitä. Ei kun lirittelee. Se nyt tulemaan sieltä. Joo, nyt taitaa ruveta tulemaan ulos. Tää sanoi, että siellä oli kyllä öljyä. Kun monethan on särkennä näitä voi viietin vaihteistoja, kun siellä ei olekaan ollut öljyä tuolla itse vaihteiston puolella, koska ihmiset on luullut, jotta se myös vaihteisto täyttyy, kun perästä täytetään. Ja näin se ei tie. Pitää sanoa, että tiellä oli kyllä öljyvä. Ei se paljonko olisi männä. Tämä on reilu 11 litroa on tuo vaihteiston tilavuus. Ja sinne männi. Paljonkohan ne olisi männä? Ehkä 3-4 litroa. Eli luojan lykky siellä oli öljyvä. Eli siinä mielessä ei mitään hätteä ole. No rattaat, niin mitä ne katoin tuosta rööristä, niin näyttivät ihan, jotta ovat niin märkiä. Eli siellä öljyvää on, mutta ei ihan tarpeeksi. Tämä oli suuri helpotus minulle. Se on, että emä remontti hyvälle traktorille, jos vaihteisto
tuommoisen asian takia männä. Hoho. Mutta hyvä, että tuli näin illan kähmässä ruvettu vaan kahto. Erittäin hyvä hoppa. Nyt siellä minä panin, siellä on nyt öljyä. Minä annan vaikka tuon uuden öljyn siellä nyt olla vähän aikaa, jotta se niinku huuhtoo vielä vaihteet. Tuo lasken ne pois, kun vähän lämpimämpi keli tullo. Ja pannaan uudet öljyt sitten sinne. Näin. Erittäin hyvä homma, että tuli katsottua. Erittäin hyvä homma. Erittäin tyytyväinen, että tuli katsottua, että siellä sitä on lisättyä. En minä edellistä omistajia ole syytä. Edellinen omistaja on saattaa olla, että on. Ja todennäköisesti on. Edellinen omistaja on myös tämän tiennä ja lisänä sinne öljyä, mutta tosiaankin, no nyt sieltä tullaan jo sitä pellolle. Nyt helvettä, voi perkele. No missä se tuo? On jo leikkauksissa. Mä niin nyt. Nyt on ainakin vaihteet tässä öljyä. Hohoi. En minä edellistä omistajia sillä tavalla syytä tai tietämättömyyttään. Kyllä teillä öljy vaan on, mutta se vaan tosiaankin, että ei ihan tarpeeksi. Lisäksi, jos tämä on monta vuotta seissu, jo voi näyttää ihan vaan pikkuhiljaa tiputtana pois sieltä. Äh, se vanha raktori ihan täysin pullo tiivis on, niin vaan tiputellut sieltä öljyä. Tosiaankin nyt pitäisi olla perässä ja minä pyhänä lisäsin tuonne perään ja nyt lisäsin tähän vaihteistoon, niin nyt siellä pitäisi olla kaikki. Mut se pitää sanoa, että helpotus kuitenkin, että siellä sitä oli sitä öljyä, se muutamat litrat. Eli se kokonaistilavuus on reilu 11 litroa, mikä se on tässä vaihteiston osuudella. Niin kuin sanoin, niin mä se, olisikohan 3-4 litroa mennä. On 10 astia tuo ja se oli vajo. Pesin lisseen. Ei 5 litroa, ei missään nimessä. 3-4 litroa siellä. Mänsi. Tai ei ihan niin kuin kuivillaan, ei. Se on se aikoja sitten kosahtana kiinni tuo vaihteisto, jossa olisi kuivilla ajettu. Mutta tämmöistä tällä kertaa tieltä. Tai niin pitää katsoa vielä tuossa jatko tuo muuten tuohon. Eikä hammuttaa isoja noita kuusiokolon avaimia. Se on nuo pyörän välityksen nuo auki. Ei oo noin isoja. Sitten oli tuossa. Jaska käy tuossa viikonloppuna. Sillä on tuttuna semmonen vanhan kansan huoltomies, joka tietää näistä vanhemmista vehkeistä. Niin se oli sanonut, että tähän voisi laittaa tuon, eli tähän hyttoli, tai mistä täytetään öljy tähän perään, niin voisi laittaa tuon palluuputken. Siihen vaan pitää nyt semmonen ongelma, pitäisi jostain sopiva roppu löytyä, että tähän saisi. Se on ehkä letkuja sitten. Siihen ei ihan ei sovi kyllä tuo. Niin siihen saisi aika kätevästi tuohon niin tuon palluuputken. En oikein minkälainen roppu ei käy tuu. Vähän semmonen kierre on silti. Alka sen tuon tuosta. No. Tänne minä tosiaankin pyhänä lisäsin öljyä. Oikein tiedä minkälainen tässä on tämä. Joo, täällä on öljyä. Siellä on.
Katsotaanpa varmuudeksi. Varmuudeksi vahkuudeksi vielä, että onko se asettunut siellä se öljy. Katon tuosta, jos ei ole, niin voi vähän lisätä. On siellä. Tuolla Max on tuolla. Se on hyvällä tasolla. Hyvällä tasolla on öljy. Niin tosiaankin tuohon pitää semmonen, mietit, että minkälainen kierre tähän oli, niin sais nipaan siihen ja tuon tuota hyttoliliittimen. Putken siihen ja siihen. Silloin olisi niinku vapaa pallu olisi tähän. Tää tutkija asia. Joo, mutta tästä se nyt murheen lykkäs, mistä minä saan tähän semmoisen nipaan, jotta sopi. En tiedä, onko mulla semmoista putkea, jotta saisi kierteet tehdä ja tekisi tämmöisen tuon. Kun se tähän sen palluun, niin se ei sillä tavalla kovin paineinen ole, mutta letkua on ja pikaliittimiä on, mutta tuosta puuttuu se liiti. Mutta tutkitaan asioita. Palataan siihen piakkoihin. Eli nyt minä tarvitsen tähän tuon liittimen. Jos joku tietää tuon kierros, tämän nuo kierteet, minkälainen on ja minkä kokoinen, niin voi vinkata siitä alle kirjoittaneelle. Niin minä on, niin. Silloin saisi tuon kärrin, kun se ei puuttuisi muuta kuin, että tuosta tulisi niin kuin paine ja tuosta palluu, kuulemma käy suoraan tuohon vaihelaatikkoon. Niin se nyt tästä puu. Mutta nyt on mieli niin hyvä, kun katoin tuon, tuli katsottua nuo vaihelaatikon öljyt ja tuota lisättyä. Tosiaankin myös mieli kevenny siinä, että siinä tosiaankin oli sitä öljyvää kuitenkin. Vaikka hieman vähän, mutta kuitenkin, että oli sitä öljyvää. Eli erittäin hyvä homma. Tätä ei ole vielä pieni koeajo tuossa, että mitenkä se tuota uusilla öljyllä, kun on öljyvää enempi, niin pellakko paremmin vai jopa huonommin. Raivotan nuo rajut pois ja kohta painua pitkälle.